saatiin sarvattua vuoden jatkosopimus Kainuuseen. On kyllä erittäin hyvä fiilis siitä ja mukava jatkaa hommia täällä. Varsinkin kun viime kausi oli todella pettymys koko joukkueelle ja itseä ottaa kyllä vieläkin aivoisen aika paljon, että nyt ei muuta kuin uudella joukkueella lähdetään viemään hokkijunaa sinne, mihin se kuuluu, eli playoffeihin ja mitallipeleihin.